No niin, morjestaas kaikille. Se olisi MK täällä ja jatketaan Creepypastaa suomeksi sarjaa jälleen kerran eteenpäin. Osa numero 21 ja aiheena sellainen tarina kuin Dark Circus. Mikä on erikoista tässä aiheessa on se, että eräs katsojani on kirjoittanut tämän tarinan minulle ja aihe oli sinänsä kiinnostava, koska itse en ole mikään sillä tavalla sirkusfriikki, että tykkäisin sirkuksista tai mitään. Ja ylipäätänsä ajattelin, että olisi kiinnostavaa vaihteeksi tehdä niin kuin just katsoja lähettämästä tarinasta jonkinlaista videota. Kiitokset tosiaan tälle Jennille, joka kirjoitti tämän tarinan. Oli tosi mielenkiintoista lukea. Ja kuuntelethan sinä etenkin loppuun asti, niin saat kuulla muutamia hyviä vinkkejä, jotka annan sinulle lopussa. Mutta nyt Dark Circus. Sirkus oli tullut kaupunkiin. Kaikki asukkaat, minä mukaan lukien, olimme katsomassa jonkinlaista tervehdystä. Sirkuksen johtajassa oli jotakin, mikä häiritsi minua. Hän näytti kuolleelta. Silmien ympärillä oli tummia, harmaanvärisiä renkaita. Hänen ihonsa oli jotenkin harmahtavaa ja hänen vaatteensakin. Ne olivat vähän niin kuin yönväriset. Hän ei ollut ainoa, joka näytti kuolleelta. Itse asiassa koko sirkuksen väki näytti kuolleelta, ja he olivat vain jotain 5-10-vuotiaita lapsia. Mietin, että eikö sirkuksen pitäisi olla eloisampi tai jotain. Johtajan äänessäkin oli jotakin todella outoa. Hänen äänensä oli jotenkin hyvin matala. Hän kertoi, että tämä oli heidän ensimmäinen esiintyminen missään kaupungissa, ja lupasi, että kaikki, jotka halusivat tulla katsomaan, pääsisivät ilmaiseksi. Ihmettelin, että miksi kukaan ylipäätänsä haluaisi mennä katsomaan jotakin tuollaista. Mutta kun katsoin ympärilleni, niin näin miten ihmiset katsoivat johtajaa. Lapset, jotka olivat samanikäisiä kuin nuo sirkuksen jäsenet, ne olivat todella innoissaan tällaisesta esityksestä. Pilkaisin vielä johtajaa, joka katsoi minua takaisin, pelottava virne huulillaan. Säikähdin ja lähdin nopeasti pois. Mitä? Onko hän edes ihminen? Ajattelin juostessani. Kun pääsin kotiin, pikkusiskoni oli vastassa ja huusi iloisena. Sisko, mennään katsomaan sirkusta! Järkytyin, koska en muistaakseni nähnyt edes sisartani siellä, ja miksi hän haluaisi edes mennä katsomaan jokin sellaista. Ajattelin, että ei se olisi hyvä ajatus, koska siskoni oli vasta 5-vuotias. Kysyin, miten hän tiesi sirkuksesta, johon hän vastasi. Tietenkin tiesin. Jokainen lapsi tietää sen. Tiesimme, että jonakin päivänä sirkus tulee tänne. Tiesitte jo? Kysyin hämmentyneenä sekä hieman peloissani. Miksi haluat mennä katsomaan sirkusta? Siskoni kallisti päätään oikealle ja katsoi minua. Hänen silmänsä olivat suuret, mutta pupillit olivat hyvin pienet, ihan niin kuin niitä ei juuri olisi ollutkaan. Etkö halua lähteä kanssani katsomaan? Säikähdin vähän tästä ja sanoin, että minun pitää tehdä läksyä tai jotain. Siskoni nosti hitaasti päätään ja katsoi suoraan silmiini ja huusi kovaa. Valehtelet! Tiedän, ettei sinulla ole mitään läksyjä. Miksi valehtelet minulle? Yritin rauhoitella siskoani, mutta hän vain jatkoi huutamista ja lopulta minun oli pakko sanoa tulevani mukaan. Huuto loppui ja siskoni jotenkin palautui normaaliksi. Hän hymyili silloin minulle ja juoksi nopeasti huoneeseensa valmistautumaan. Mietin silloin, mitä oikein oli äsken tapahtunut ja miksi minä en vain itse halunnut mennä katsomaan esitystä. Johtuiko se siitä, että olin vanhempi kuin he, että olisin liian vanha sirkukseen, vai oliko kysymys oikeasti jostain muusta? Mietin ja mietin, mutta en keksinyt mitään muuta mahdollista syytä sille siis kuin, että sirkuksen johtaja olisi jotenkin lumonnut kaikki lapset. Niin mahdottomalta kuin se kuulostikin, niin sen täytyi olla. Siskoni ei puhunut kuin sirkuksesta, ja välillä näin vilautukselta, miten hänen silmänsä olivat saman väriset, kuten sen johtajan puku. Sitä kesti yleensä vain sekunnin, ja sen jälkeen hänen silmänsä olivat taas normaalit. Viimein meidän oli aika lähteä. Mietin oikeasti, miksi suostuin tähän. En todellakaan halunnut lähteä, mutta siskoni olisi lopettanut huutamista. No ehkä se ei ole niin paha kuin kuvittelin.
Yritin rauhoitella itseäni, mutta se ei auttanut. Mieleeni tuli vain johtajan pelottava virne. Mennään jo, siskoni sanoi, ja lähti juoksemaan Sirkuksen luo. Juoksin hänen peräänsä. Tulimme Sirkusteltan suuaukolle. Teltta näytti pieneltä, mutta oli sisältä paljon suurempi. Etsin siskoni kanssa istumapaikkaa sieltä. Etsiessämme paikkaa näin vain lapsia. En yhtäkään aikuista. Kaikki lapset huusivat iloisena. Löysimme paikan melkein ihan edestä. Kun istuimme alas, esitys alkoi ja johtaja ilmestyi kuin tyhjästä. Tervetuloa Sirkukseen, arvon lapset. Tänään näette mitä uskomattomia temppuja. Aloitamme nuoralla kävelyllä. Kuten näette, heillä ei ole turvaköyttä. Mitä? Oliko tämä joku vitsi vai? Miten hän saattoi sanoa jotakin tuollaista? Minua alkoi ällöttämään. Mutta ajattelin jotenkin, että lapset olisivat ehkä kokeneita, niin mitään ei ehkä tapahtuisi. Ensimmäinen lapsi nousi nuoralle. Se meni ihan hyvin. Hän pääsi suunnilleen keskelle ja luulen, että hän onnistuisi. Mutta olin väärässä. Hän tippui pää edellä ja paiskautui vauhdilla maahan. Verta roiskui lavalle. Eikä lapsi päästänyt ääntäkään. Katsojat sen sijaan vain nauroivat ja taputtivat käsiään. En ymmärtänyt ollenkaan. Miksi he nauroivat ja taputtivat käsiään? Hän olivat noin 5-vuotiaita. Tai ehkä vähän vanhempia, mutta kuitenkin. Käänsin päätäni ja katsoin seuraavaa lasta. Sama juttu tapahtui, mutta tämä lapsi pääsi vain muutaman askeleen päähän ennen kuin tipahti maahan. Minua alkoi hirvittämään ja halusin pois, mutta en kuitenkaan voinut liikkua. Olin ikään kuin jähmettynyt. Johtaja ilmestyi taas paikalle kuin tyhjästä. Seuraavaksi on veitsen heittäjän vuoro. Valot sammuivat hetkeksi ja syttyivät taas. Johtaja oli kadonnut ja tilalle oli tullut 2 lasta. Toinen oli sidottu johonkin maalitaulua muistuttavaan esineeseen ja toisella oli 5 veistä. En halunnut katsoa, mutta en pystynyt sulkemaan silmiäni. Joku halusi minun näkevän nämä esitykset. Lapsi, jolla oli veitset, heitti yhden niistä. Se osui toisen lapsen vasempaan käteen. Sitten toinen oikeaan käteen, 3. vasempaan jalkaan ja 4. oikeaan ja viimeinen osui päähän. Verta valui taas lavalle ja yleisön lapset olivat vielä enemmän innoissaan. Vilkaisin sisältäni ja näin, miten hän hymyili ja nauroi. En pystynyt vieläkään liikkumaan, joten minun piti vielä katsoa loputkin esitykset. Sama toistui, mutta tällä kertaa lapsia oli vain 1. Lapsi piteli käsissään 2 veistä sekä suuria puutarhasaksia. Vuorossa oli jongleerausta. Se alkoi hyvin ja se jatkui noin 5 minuuttia. Yllätyin, koska lapsi ei ollut vielä kuollut. Hän menetti kuitenkin hallinnan ja puutarhasakset tippuivat suoraan hänen silmiinsä. Lapsi kaatui kuolleena maahan ja verta valui jälleen. Koko lava oli täynnä verta sekä lasten ruumiita ja sisälmyksiä. Se oli viimeinen esitys. Toivottavasti nautitte! Johtaja sanoi nauraen kuin mielipuoli, mikä hän olikin. Vilkaisin yleisössä olevia lapsia, jotka näyttivät pettyneiltä. Aloin itkeä ja halusin nopeasti pois. Sisareni tarttui minuun. Haluan mennä tapaamaan johtajaa. Tulethan mukaan, sisko? Hän kysyi. Vastasin, että menemme kotiin. Hän kuitenkin vastusteli. Siskoni veti minua mukanaan, enkä mahtanut sille mitään, joten lähdimme etsimään tätä mielipuolta ympäri telttaa. Teltta oli kuin iso sokkelo. Lopulta löysimme johtajan, joka viskoi kuolleiden lasten ruumiita eläville lapsille. He alkoivat syödä kuolleita. Johtaja kääntyi meihin päin. Mitäs te haluatte? Hän kysyi, tuo sama virne kasvoillaan. Saisinko nimikirjoituksesi? Siskoni kysyi. Järkytyin ja vedin siskoni pois sen miehen luota. Anteeksi, mutta me lähdemme nyt, sanoin ja olin lähtemässä, kunnes siskoni pysäytti minut. Etkö pitänyt esityksestä? Johtaja kysyi. Käänsin päätäni katsoakseni siskoani. Hänellä ja muilla lapsilla oli ne samat suuret silmät.
Et lähde minnekään. Lapset mukaan lukien siskoni sanoivat hyytävällä äänellä. Pelästyin ja riuhtaisin itseni irti. Lapset ja siskoni kävelivät hitaasti minua kohti. Lähdin juoksemaan pois teltasta. En kuitenkaan löytänyt enää uloskäyntiä. Tuntui kuin koko teltta olisi sulkeutunut. Sieltä ei päässyt pois. Hädissäni kuulin kuin lapset lähestyivät. Näin heidän varjonsa ja huomasin heillä jonkinlaiset aseet. Missä olet? Tule esiin. Lapset sanoivat kuiskaamalla, mutta kuulin selvästi mitä he sanoivat. Askeleet voimistuivat ja käännyin. Näin siskoni pitelemässä saksia. Ennen kuin ehdin sanoa tai tehdä mitään, hän työnsi sakset kurkkuuni. Minun oli vaikea huutaa sekä hengittää. Revin sakset pois. Tunsin taas kipua, mutta tällä kertaa joka puolella ruumistani. Verta tihkui ja minua alkoi huimata. Lopulta menetin tajuntani. Aamulla kylässä asuneet ihmiset olivat keräytyneet aukiolle katsoakseen, että missä teltta oli ollut ja siellä oli tapahtunut. Teltta oli kadonnut samoin kuten kaikki ne lapset. He löysivät ainoastaan ruumiini, joka oli paloiteltu. Ruumiin osiani löytyi läheltä aukiota. Sirkus oli lähtenyt seuraavaan kaupunkiin, ja sama tragedia jatkuisi, kunnes joku pysäyttäisi sen miehen. Ja siinä oli se tarina. No niin, elikkäs tuossa oli tämä Dark Circus-tarina. Ja me voitais oikeastaan lähteä arvostelemaan tätä sillä tavalla, että ensin puhutaan hyvistä puolista ja sitten huonoista puolista. Niin mä saan kaiken silleen järkevästi kerrottua. Eli aloitetaan hyvistä puolista. Ensimmäinen ns-hyvä puoli tässä mun mielestä oli se, että tää aihe oli aika kiinnostava. Niin kuin ylipäätänsä sirkus ja sen direhtöörit, klovnit sun muut. Niin mun täytyy itse sanoa, että kun mä olin pentuna ollut kerran ja sen ainoan kerran en mennyt koskaan enää sen jälkeen sirkukseen, niin mua ahdisti siellä aika paljon. Siellä oli kovaa meteliä ja ihmisiä istui silleen, miten sanois, tiiviisti yhdessä paikassa. Ja se ei ollut todellakaan mikään kiva kokemus, että sit se esityskin oli täyttä kuraa. Mä en nyt tiedä, että mikä on se suositeltu ikä silleen, että mennään katsomaan sirkusta, mutta olin mä siis tosiaan alle 10 vielä silloin. Ihan täyttä paskaa oli mun mielestä. Ja ylipäätänsä tällaiset klovnit, niin mä oon sanonut, että jossain videossa, että nuket on sellaisia, no ei nyt otuksia, mutta nuket karmii mua aika paljon. Ja sen jälkeen tulee varmaankin nämä klovnit kautta pellet, koska joskus kun mä olin huvipuistossa, niin kävi sillä tavalla, että ihan kirjaimellisesti puskista tuli kaksi metristä melkeinpä, tai no ainakin ne näytti silloin 2 metrisiltä. Niin 2 tällaista klovnia, ne tuli siihen mun ympärille. Ne oli jotenkin päälle käyviä, älkää ajatelko sillä tavalla, mutta niin kuin sillä tavalla päälle käyviä, että ne yritti olla tosi paljon hauskoja ja sitten niillä oli pelottavat feikkihymyt siinä ja siis ei ne mitään hauskoja on, ne on ihan paskoja. Että ihan mitä hauskaa tossa on, eikö se niinku ite voi kuvitella, että miten se lapsi siitä ajattelee, jos yhtäkkiä tullaan sinne ahdistelemaan ympärillä ja yritetään olla niin hauskoja, että he, joo onpa tosi hauskaa, menkää pois ahdistelemasta mua perkele. Että siis oikeesti, joo mä en ala rantaa sen enempää klovneista, mutta en siis tosiaankaan tykkää niistä. Ja niinku se itse aihe sai mut jo, kuten mä taisin alussa mainita tässä videossa, niin että se sai mut kiinnostua tästä. Ja sitten toinen hyvä puoli oli mun mielestä se, että tää alku build-up, eli se, että miten tää tarina rakentuu, niin se oli aika hyvä silleen, että siinä alussa jäi vähän ihmettelemään sitä, että mistäköhän toi voisi johtua, että noi lapset oli tommosessa transsissa ja kaikkea, että mihinköhän tää johtaa ja silleen. Ja tästä päästään oikeastaan niihin huonoihin puoliin. Että miten tää build-up jatkui sitten mun mielestä, niin se oli vähän semmoista, ei liian huonoakaan, mutta se oli niin kuin nähtävissä satojen metrien päässä niin sanotusti. Tai silleen, että sen pystyisi helposti näkemään, että mitä siinä tulee tapahtumaan. Ja se oli aika kliseistä silleen, että siellä kuoli niitä lapsia ja verta ja ruumiita oli sitten kaikkialla. Ja, siis mä sanoisin, että yli 95% kaikista creepypastoista kautta kauhutarinoista, niin siinä aina on jotain verta tai ihmisiä tai tyyppejä, otuksia kuolee.
Mutta just, että toinen huono puoli tää loppu just. Se oikeastaan vähän muistutti Happiness for Salea siinä mielessä, että tää teltta vaan katos. Ja että sitten sinne jäätiin ihmettelemään, että mihin tää meni, tää teltta, ja että asialle ei pystytty tekemään mitään. Että niinku Happiness for Saleissa niin se naamiokauppa vaan katosi. Siinä ei päähahmo kuollut, kuten tässä tarinassa. Siinä kuoli se lapsi. Ja se oli vähän niinku samanlaista. Mun mielestä muutenkin niin aika monessa creepypastassa on aika samankaltainen loppu, että joku kuolee ja sitten toinen jää traumatisoituneeksi siitä tai niinku jää ihmettelemään sitä. Niin mun mielestä olisi kiva ehkäpä juuri seuraavaan jaksoon saada semmonen creepypasta, että se loppuu vähän eri tavalla, koska toi on niin toi on niin nähtyä, kuultua, luettua jo. Ja olisi kiva saada vähän vaihtelua. Mut joo, mä en oikein tiedä, voinko sanoa tuosta tarinasta sen enempää. Mun mielestä on ihan kiva, että joku jaksaa keksiä ja kirjoittaa mulle tarinoita. Mitä mä nyt tajusin tästä kirjoittajasta, niin tykkään muutenkin kirjoitella tarinoita niin kuin ihan vapaa-ajaksi. Ja se on ihan fine, se on itse asiassa aika niin kuin kehittää mielikuvitusta mun mielestä. Ja tässä oli käytetty hyvin mielikuvitusta oikeastaan, mutta tälle tarinan kirjoittajalle sellainen vinkki, että mä uskoisin, että sä saisit tosi hyvän tarinan tehtyä, jos sä keskittyisit näihin asioihin. Että kun jotain tyyppejä kuolee, oliko ne eläimiä, ihmisiä vai mitä, niin kannattaa kuvailla se tosi silleen yksityiskohtaisesti, että se on sillä tavalla aika normaalia kuitenkin, etenkin creepypastassa se on tosi normaalia, että joku kuolee. Ja silloin vaan ajattelee, että aha, joku kuoli. Mutta tässä kuvaillaan silleen tosi hyvin. Silleen vaikka, että no mä en nyt keksi oikeastaan mitään, mutta jotain, että miten sisälmykset tulivat ulos hänen kurkustaan tai jotain vastaan. Koska jos se kuvaillaan noin, niin sitten sitä jää niinku ällöttyneeksi, anteeksi. Ja sitä jää miettimään silleen, että hyi saatana, mitä äsken tapahtui. Ja ylipäätänsä niin kun yksityiskohtia on tosi hyvä kuvailla ja kaikkia, että se jää sen lukijan mieleen. Ja sitten just sitä, että voisi saada vähän erilaisemman lopun. Mä en tähänkään hätään keksi mitään. Mutta ettei se olisi samaa, että joku kuolee siinä lopussa just, ja sitten joku jää traumatisoituneeksi kautta ihmettelemään sitä. Ja niin kun, jos semmosen niin kun tarinan keksis, niin se olisi hyvä haaste mun mielestä joillekin, jotka tykkää kirjoitella tarinoita, että ne saisi tämmöisen lopun siihen, että saisi niin hyvin kuvailtua yksityiskohtia ja kaikkea. Mut joo, viimeistellään tämä selostussessio. Mä sanoisin, että tää on just siitä keskeltä tää tarina, että 5/10, että mikä olisi voinut olla parempi tässä. No mähän mainitsin se aika lailla jo. Ja etenkin jos tää build-up olisi jatkunut niin melkeinpä samalla tavalla kuin alussa, niin olisi saanut korkeamman arvosanan. Mutta tää oli just siitä keskeltä, ja siis ei todellakaan millään pahalla tälle tarinan kirjoittajalle. Toivottavasti et ottanut pahalla. Mä halusin vaan antaa vähän rakentavaa kritiikkiä. Että tosissaan uskon, että saisit tosi hyvän tarinan tehtyä, jos noudattaisit noita mun neuvoja. Mähän en sano, että mä oon oikeassa aina, mutta nämä on vaan mun mielipiteitä. Tietenkin. Ja joo, ei siitä oikeastaan sen enempää. Toivon, että tykkäsitte jaksosta. Jättäkää like, jos piditte. Dislike, jos ette pitäneet. Ja aiheita saa aina ehdottaa. Kommentoikaa tästä aiheesta. Pidättekö klovneista tai sirkuksista ollenkaan. Kertokaa mielipiteenne. Jos olette uusia ja haluatte lisää, niin tilatkaa kanava. Eipä muuta. Se olisi meikän kannalta. Morjes!